Me hoidetaan luontoa ja luonto antaa meille toimeentulon. Se maa on ollut täällä jo niin pitkään ja sitä on viljelty niin pitkään, että ei se voi kaatua näihin nykyisiin vaikeuksiin byrokratian ja talouden kanssa. Ehkä kehittäminen ei ole aina sitä, että keksitään jotain uutta, vaan sitä, että palataan jonnekin, mikä on toiminut joskus aikaisemmin jo tosi hyvin. Meillä on 160 hehtaarin tila ja noin 100 nautaa. Ja ne tuotantopanokset, mitä me ostetaan tilan ulkopuolelta, on sähkö, diesel ja kivennäiset. Tärkein yksittäinen teko luonnon monimuotoisuuden puolesta meillä on laiduntaminen. Me siirretään joka päivä meidän eläinlaumaa. Joka päivä ne saa uuden alan laidunta ja se eilispäivänä syötetty alue saa aikaa palautua. Ne toivotut laidunkasvit pärjää paremmin kilpailussa rikkakasveja vastaan. Ja koska me jätetään sinne puolet siitä biomassasta, se lähtee nopeammin uudelleen kasvuun ja se ruokkii sitä maan mikrobin toimintaa. Mm. Ja ihan konkreettisesti se on myös näin, että me tuotamme enemmän kuivamassa per hektaari. Tarkoittaa, että me saamme enemmän eläimet kasvattua. Taas meidän ekosysteemi toimii. Ja enemmän eläimiä tarkoittaa potentiaalisesti, että me pystymme myymään enemmän lihaa. Meidän kustannuksen taso, koska me ei täytyy uudistaa meidän pellot jatkuvasti, se säästää rahaa joka vuosi. Kun me antamme meidän luonnolle tila, se antaa meille myös tila elää. Jos haluaa omalla tilallaan lähteä lisäämään luonnon monimuotoisuutta, kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että maassa on vihreitä viikkoja mahdollisimman paljon. Se estää myös sun ravinteita valumasta vesistöihin. Että metsän puolelle se on aika helppo, jatkuva kasvatus. Se säästää kustannuksia, se pitää se ökosysteemi metsä yllä. Naapurit tykkää, se oma perhe voi sitten, kun on vapaa-päivä, mennä sinne ja kerätä sieniä ja marjoja. Meidän innovaatio ei ole se, että me tehdään jotain uutta tai että me tehdään paljon. Meidän innovaatio on se, että me emme tee mitään, mikä ei ole taloudellisesti perusteltua ja mikä voi vahingoittaa maaperää ja sen kasvukykyä. Meidän innovaatio on se, että me otetaan aika chillisti ja yritetään olla tekemättä tyhmyyksiä. Yritetään. Ei aina onnistu.